Oi hyvänä aika, mistä sitä nyt sit aloittais? Vaikkapa tästä karanteenipotilaasta. Mä oon aika hikinen taas. Mä nukuin tossa varmaan joku niinku varmaan kolme tuntia nyt varmaan, ja Hikkykamun kanssa niinku käytiin yhdessä kaupassa ja hän auttoi mua, niin tässä on tää karanteenipotilas, niin mä kerron hänestä vähän ekaa. Elikkä hän oli niinku 2 euron alennuksessa ja mä huomasin, että hänessä oli ripsiäisiä. Ja sitten niinku näistä ripsiäisistä johtuen ensin siellä myymälässä niinku siis ihan pari euroa vaan makso. Tämä on kyseessä on siis kirjovehka. Ja hän on siis paljon parempivointisen näköinen tällä hetkellä, mitä siellä kaupassa oli alkanut virkoamaan. Ja mä itse asiassa tein sillä tavalla, että siis aloitin siis hänestä päiväunien jälkeen, kun se kauppamatka Hikkykamun kanssa me pyöräiltiin ympäri ämpäri ja käytiin 3 eri liikkeessä, niin sekin kesti varmaan niinku 3 tuntia. Mä oon tosi kiitollinen hänelle, hänen avustas, kun hän auttoi kantamaan ja niin edelleen, että tosi mahtavaa, kun hän tuli mukaan taas kerran, niin kun me autellaan toisiamme, niin hyvä kaverisuhde, niin itse asiassa mun kasviharrastus siis alkoi kirjovehkasta. Ja mä kovasti halusin siis uutena kasvina, niinku uutena ja uutena tänne kirjovehkaa. Koska mun kasviharrastus alkoi kirjovehkasta. Mutta koska oli ripsiäisiä, niin mä tein siis ihan sillä, että koska mä ymmärrän millä kasvien kanssa toimitaan. Toki mä saatoin pistää se altakastelun rukkuhommelin tonne väärinpäin, mutta mä en oikeastaan ehkä välttämättä välitä. Sitä vettä saa silti tosta pinnalta ja kyllä sieltä altakin sitä saa, että elämä on, ei aina voi onnistua. Mä en nyt jaksa siis alkaa sitä kääntämään, kun tässä oli kauhea rumpa ja vääntö. Mä haluan kirjovehkan, koska kirjovehka on todella nopeakasvunen, kaunis kasvi ja reagoi nopeasti kaikkeen, kun tulee valoa ja sillä lailla. Mutta hän on nyt karanteenissa siis täällä partsilla. Mä seuraan ripsiäistilannetta, mutta mä tein siis sillä lailla, että mä otin sen purkin, missä hän tuli, pois kokonaan. Suihkutin niinku pois kaikki mullat näistä juurista, ihan kaikki, katoko ripsiäisen munia on varmaan siellä juurimullassa. Suihkutin siis juuret ihan paljaaksi, suihkutin lehtiä vaikka kuinka kauan tuolla vessassa ja sit pistin ihan täysin uudet mullat juurien ympärille. Ja tämä, koska kirjovehka ei ole herkkä kasvi ja kasvaa nopeasti ja pitäisi kaikki järjestyä, niin mä uskoisin, että tämä käsittely pääsi eroon niistä ripsiäisistä. Mä luulen, että mä siivoon nyt ainakin tänään vielä tämän parvekkeen. Mutta tätä asuntoa mä rupeen tätä olkkaria siivoamaan, kun täällä pitäisi siis alkaa siivoamaan, kun mä olen riehunut täällä suihkutepullo siihen, että hänen pitäisi siis oikein räjähtää kasvua täällä parvekkeella nyt. Ja sitten niin saatiin lamppuja, kuten huomaatte, näin, ja sekä kasvilamppuja eli tämmösiä, ja kattokaapa tänne. Siinä on mulle korallikaktus, ja tämä, nyt kuten huomaatte, niin kaikki saa valot, myöskin täällä reunassa olevassa, että uudet lampukki tuli, ja mä sanon teille, että tämän saaminen, tämän systeemin virittäminen oli just niin helppoa kuin voitte kuvitella. Ja sitten piti vielä tänne ruukun alle saada tää sekä vaihtaa tää ruukku. Mut siinä on nyt korallikaktus. Ai niin, mun täytyy pistää toi sauhutin päälle. Mutta tämä oli just niin helppoa kuin voitte kuvitella. Mut mulla on ihan uusi kasvi, mulla ei ikinä ollut korallikaktusta. Tää on mulle ihan uutta. Hän sopii siihen vallan mainiosti. Näin ikään. Eli uusi kasvi. Korallikaktus. Sauhutin täytyy pistää päälle. Sitten käydään täällä. Sitten tuossa on roskat odottamassa, että mä lähden viemään. Mä vien siis se ripsiäispurki pois heti. Niin mä aloitoin vielä tähän niinku anopin kieleen, niin siis tähän reunaan ihan uuden anopin kielensä. Se pitäisi lähteä sitten järjestymään kaikki tästä hienosti, että saan survottua sen justiinsa tuohon noin, kun kaivoin sinne reijän, niin se meni siihen hienosti. Ja sitten niin kuin tämmönen laitoin akvaario, vanhan akvaario valo vielä siihen, ja siellä on meille Jeesus, aamen. Ja sitten eli akvaario valo vielä tähän, tuplavalaistus.
tuplavalaistus, eli kolme uutta kasvia ja sitten kolme pussia multaa, eli 30 litraa multaa. Voitte kuvitella, siis täytyy pari otteeseen niin kun tulla tänne kämpille, kun Hikkykaan mulla oli auttamassa. Mä oon tosi kiitollinen hänelle ja hänen avustas. Mutta mun piti ehdottomasti saada jotenkin nukuttua päikkäri, kun mä olin niin väsynyt ennen kuin mä rupesin vääntämään täällä. Että siinä on anopin kieltä vähän lisää tähän ruukkuun, että se näyttää paremmalta. Kaiken pitäisi järjestyä. Ja sitten kaloille. He ovat saaneet ruokaa tänään jo ihan tarpeeksi. Nämä olis aina syömässä. Nämä olis aina syömässä, varsinkin tää kultainen naarasrihmakala. Jaakkokin tuli kurkkaamaan. Moro Jaakko. Moikka Jaakko. Se on siellä hikkyluolassa. Me naureskeltiin Hikkykan mun kanssa, kun hän on ihan niinku me. Ei. En hikkyluolassa sanoo, mutta Jaakko tuli siis syömään ja mä näytän teille, minkä takia Jaakko tuli syömään. Siis ei Jaakko voinut vastustaa. Kattokaapa. Kuten lupasin, niin näitä käytiin myös hakemassa. Siinä on Hyttysen toukkia. Hyttysen toukkia akvaarioliikkeestä pakasteruokana. Elikkä kyllä nyt aktivoituu neurani kaloilla. Ja se on sitten pakasteruokaa ja herkkupalaa, niin mä annan välillä heille sitten noita Hyttysen toukkia. Että semmoista. Täällä on kauhea siivo ja nyt on lisää multaakin, niin mä voin riehua mullan kanssa ja mä laitan tuohon yristimen nyt päälle, mutta joo, tää oli just niin helppo homma, kun voitte kuvitella, että voin sanoa, että mä olin aika perkeleen hikinen ja vähän ehkä rasittunutkin. Ja sit mä olen aika ärsyntynyt, kun mä saatoin pistää tän hommelin väärinpäin. Katsotaan sen altakastelun homman tonne väärinpäin, mutta ei sillä oikeastaan käytännön merkitystä, kun kirjovehka on niin nopea kasvuinen. Mä voin ihan tosta päätäkin kastella, että joo, ihan sama. Mut katsotaan, jaksamme sitä tehdä sitä. Siis ensimmäiset seuraan tätä ripsiäistilannetta. Nythän siellä ei tietenkään ole yhtäkään ripsiäistä ja kuolleet lehdetkin mä otin pois ja kaikkea, että tää oli aika työmaa. Että mä siis, koska kirjovehka oli se kasvi, mistä tää mun biologikasviharrastus lähti liikenteeseen, niin mä haluan uudestaan kirjovehkan. Ja siitä kun mä totean, että karanteenissa on oltu tuolla parvekkeella tarpeeksi pitkälle, niin kirjovehkan paikka tulee tähän keskelle. Koska mä lupaan teille, että tuo kirjovehka kasvaa niin nopeesti, että te uskokkaa, että siitä sitten tulee kontenttia kanavalle. Mutta joo, nämä asiat oli just niin helppoja, kun voitte kuvitella, että että aika moista. Siinä on tollasta ja mut joo, mun täytyy lähteä viemään roskeja ja suihkuun ja vähän varmaan rentoutumaan. Kaikkea hyvää kaikille.